Yle Areena. Yle Uutiset selkosuomeksi toimittaa Merja Windia. Suomen pakolaisapu on valinnut vuoden pakolaiset. Valinnoilla halutaan nostaa esiin pakolaisten aktiivista ja myönteistä toimintaa arjessa. Helsinkiläinen Farhia Abdi on vuoden pakolaisnainen. Farhia Abdi tuli Somaliasta Suomeen joulukuussa 2008. Farhia Abdi on lähihoitaja ja yrittäjä. Hän tekee monikulttuurista perhetyötä ja hoitaa ikäihmisiä. Raisiolainen Courtneyad Ebrahimi on vuoden pakolaismies. Hän on kurdi ja tuli Suomeen Iranista vuonna 2006. Courtneyad Ebrahimi toimii asiointitulkkina ja vapaaehtoisena sovittelijana. Hän tekee myös YouTube-videoita, joissa hän opettaa suomen kieltä ja suomalaista tapakulttuuria ja kääntää koronaohjeistuksia kurdin kielelle.